Vihreä utopia vai piilotetut kustannukset? Suomen kunnianhimoiset ilmastotavoitteet ja niiden toinen puoli, Suomi, on noussut maailmanlaajuisesti esikuvaksi ilmastojohtajuudessa. Maatamme ylistetään kunnianhimoisista päästövähennystavoitteista, metsäpolitiikasta ja investoinneista uusiutuvaan energiaan. Kansainvälinen media puhuu vihreästä ihmeestä ja nostaa Suomen malliksi muille. Aluksi suomalaiset suhtautuivatkin muutokseen ylpeydellä, olimmehan tekemässä historiaa. Uusiutuva energia, kiertotalous ja luonnon monimuotoisuuden suojelu olivat kaikkien huulilla. Uutisissa näkyivät aurinkopaneelit katoilla ja sähköbussit kaduilla. Vihreä siirtymä tuntui paitsi välttämättömältä, myös mahdollisuudelta. Mutta mitä kaikkea tämän vision taakse todella kätkeytyy? Mitä suurin osa medioista jättää kertomatta, kun he hehkuttavat Suomen vihreää vallankumousta? Millaisia ovat ne piilokustannukset ihmisille, luonnolle ja yhteiskunnalle, jotka harvoin pääsevät julkiseen keskusteluun? Tule mukaan tutkimaan vihreän utopian valoisia lupauksia ja varjoisia nurkkia. Jaamaan talouden aaltovaikutus. Vihreän siirtymän hintalappu suomalaisille kuluttajille ja yrityksille. Vihreä siirtymä lupaa puhtaampaa tulevaisuutta, mutta sen vaikutukset nykyhetkeen ovat kaikkea muuta kuin yksinkertaisia. Uusiutuvan energian infrastruktuurin rakentaminen on nostanut energiakustannuksia niin kotitalouksille kuin teollisuudelle. Sähkölaskut paisuvat ja etenkin maaseudulla asuvat kokevat siirtymän epäreiluna. Perinteiset kivijalkateollisuutemme, kuten metsäteollisuus ja paperiala, ovat joutuneet sopeutumaan nopeasti muuttuvaan sääntelyyn. Uudet ympäristöstandardit ja investointivaatimukset ovat ajaneet monet yritykset tiukille. Työpaikkoja on kadonnut ja samalla syntynyt uusia, mutta eivät aina samoille alueille tai samoille ihmisille. Valtio pumppaa rahaa vihreään teknologiaan tukien ja investointien kautta. Mutta mistä tämä raha oikeastaan tulee? Suora vastaus: veronmaksajilta. Kuluttajat ja yritykset maksavat paitsi korkeampina hintoina, myös veroina, joilla tuetaan kehitystä, joka ei aina tunnu hyödyttävän kaikkia tasapuolisesti. Onko vihreä siirtymä yhteinen mahdollisuus vai eriarvoisuutta kasvattava projekti, jossa osa maksaa enemmän kuin toinen? Yhteiskunnallinen paine ja paikalliset seuraukset. Mitä vihreä siirtymä tarkoittaa suomalaisille yhteisöille ja kenelle se maksaa eniten? Ilmastopolitiikan suuret linjat piirtyvät Helsingissä, mutta vaikutukset tuntuvat usein Kainuussa, Lapissa ja Pohjanmaalla. Monilla alueilla vihreä siirtymä on tarkoittanut työn loppumista. Hiili-intensiivisillä aloilla, kuten turvetuotannossa ja raskaan teollisuuden haaroissa, työpaikat ovat kadonneet nopeasti, mutta korvaavia ei ole tullut yhtä ripeästi tilalle. Uudelleenkoulutusohjelmat ovat usein hitaita, tehottomia tai irrallaan todellisuudesta. Kun elinkeino katoaa usein myös elämänrytmi ja yhteisöllisyys. Samalla vihreän energian tuotanto, kuten tuulivoimalat ja aurinkopuistot, aiheuttavat uusia jännitteitä. Kuka päättää, minne ne rakennetaan? Kenen maita käytetään ja saavatko paikalliset hyötyä? Saamelaisten oikeudet ja perinteiset maankäytöt ovat vaarassa jäädä suurhankkeiden jalkoihin. Luontoarvot törmäävät taloudellisiin paineisiin. Samalla kehitys keskittyy. Vihreän teknologian keskukset vetävät puoleensa osaajia ja investointeja, mutta jättävät monet alueet jälkeen. Maaseudun tyhjentyessä kasvaa tunne siitä, että vihreä siirtymä ei ole kaikkien projekti, vaan harvojen mahdollisuus. Kysymys kuuluu, miten rakennetaan oikeudenmukainen siirtymä, jossa kaikki pysyvät mukana? Vai olemmeko matkalla kohti vihreää, mutta jakautunutta Suomea? Yllättävät ympäristökompromissit. Kun vihreä teknologia tuo mukanaan uusia ekologisia haasteita, vihreä teknologia lupaa pelastaa planeetan, mutta silläkin on ympäristöjälkensä. Tuulivoimalat, sähköautot ja aurinkopaneelit vaativat harvinaisia maametalleja ja raaka-aineita, kuten litiumia, kobolttia ja neodyymiä. Näitä ei juuri löydy Suomesta, joten riippuvuus kansainvälisistä toimitusketjuista, usein epädemokraattisista tai ympäristöllisesti riskialttiista maista kasvaa. Mutta siinä ei vielä kaikki. Uusiutuvien energialähteiden komponenttien valmistus ja kuljetus aiheuttavat omat päästönsä. Vaikka käyttö on vähäpäästöistä, koko elinkaaren tarkastelu kertoo toisenlaista tarinaa. Esimerkiksi tuulivoimaloiden lavoja ja akkuja valmistetaan energiaintensiivisesti, usein kivihiilellä tuotetulla sähköllä muualla maailmassa. Entä kun teknologia tulee käyttöikänsä päähän? Jätteenhallinta on kasvava ongelma. Jo nyt Suomessakin pohditaan, mihin sijoittaa käytöstä poistetut tuulivoimaloiden lavat tai aurinkopaneelit, joita ei ole helppo kierrättää.
Moni niistä päätyy varastoitavaksi tai kaatopaikalle, koska teknologia niiden kierrätykseen ei ole vielä kehittynyt tarpeeksi. Vihreä siirtymä ei siis ole automaattisesti puhdas. Se on kompromissien kenttä, jossa joudumme punnitsemaan hyötyjä ja haittoja, myös niitä, joita emme aluksi tulleet ajatelleeksi. Voiko ympäristö pelastua, jos sen kustannuksella kuormitetaan toista puolta maailmaa? Tänään opista pohjoisesta kokeilusta. Mitä Suomi voi opettaa maailmalle vihreän siirtymän tiellä? Suomi on ollut ilmastopolitiikan eturintamassa, mutta edes edelläkävijä ei selviä ilman kolhuja. Ensimmäiset vuodet vihreän siirtymän toteutuksessa ovat paljastaneet niin rakenteellisia kipukohtia kuin yllättäviä sivuvaikutuksia. Kustannusten kasvu, alueellinen eriarvoisuus ja sosiaalinen kitka ovat pakottaneet päättäjät säätämään kurssia. Valtiovalta on alkanut tehdä korjausliikkeitä. Tuet kohdennetaan aiempaa tarkemmin, oikeudenmukaisen siirtymän periaatteet tuodaan mukaan päätöksentekoon, ja esimerkiksi koulutuspolitiikkaa muokataan tukemaan uusia osaamistarpeita. Paikallisyhteisöjä pyritään nyt kuulemaan enemmän, ainakin periaatteessa. Suomen tilanne osoittaa, että kunnianhimoiset ilmastotavoitteet on mahdollista yhdistää kestävään yhteiskunnalliseen kehitykseen, mutta vain, jos ollaan valmiita kuuntelemaan palautetta, myöntämään virheet ja tekemään korjauksia. Muulle maailmalle Suomi tarjoaa arvokkaan testialustan. Mitä tapahtuu, kun vihreä siirtymä toteutetaan nopeasti ja laajasti? Millaisia mekanismeja tarvitaan, jotta ketään ei jätetä jälkeen? Ja ennen kaikkea, kuinka tärkeää on vuoropuhelu niin kansalaisten, elinkeinoelämän kuin luonnon kanssa? Suomen matka ei ole valmis, mutta sen alkuvaihe voi auttaa muita välttämään kalliita virheitä. Tulevaisuuden ilmastopolitiikka ei vaadi pelkästään teknologiaa, vaan viisautta, oikeudenmukaisuutta ja kykyä oppia matkan varrella.